Moi vaan, Niko vaan Santtu! Tänään tapahtui jotain aivan uskomonta, mitä ei ole ikinä tapahtunut meidän kanava. Meidän parhaalla kaverilla, Mona Ilonalla, on aivan just synttäri. Me halutaan yllättää Monaa jotenkin hullusti sen synttäreiden kunniaksi. Ja Monalla on ollut täällä meemitalossa tosi iso ongelma, koska se on aina halunnut kauppaan tai kavereiden luokse, mutta sillä ei ole mitään kulkuvälinettä. Niin tänään me ratkaistaan se ongelma. Miten? No me ostetaan sille auto! Me ollaan löydetty yksi auto ja me lähdetään nyt hakemaan sitä. Ennen kuin lähdetään autokaupoille. Tän viikon perjantaina on Creator Awards, eli YouTubettajien oma gaala. Ja me ollaan siellä ehdolla yleisen suosikiksi. Videon tiedossa linkki, voit äänestää 3 kertaa per sama sähköpostiosoite. Perjantaihin asti aikaa äänestää. Olisi tosi kiva, jos kävisitte meitä äänestää, jos tykkäätte meidän videoista. Kyllä, lähdetään autokaupoille. Me tultiin tänne autokauppaan ja täällä ei ole sitä autoa edes kaupassa, vaan se lähdettiin hakemaan jostain varastosta. Että romun varastosta hakee sen auton. Joo, et saa nähdä millainen auto kohta tuolta ilmestyy. Kun sä odotat autoa. Oi jumma, nyt se tuli tuohon hullu auton. Näin tuli hirveellä kyynellä sinne. Ei, ei, ei! Tärkein osa autokauppaa on se, että pitää läväyttää konepelti. Totta. Noin. Nyt tässä otetaan, mahtuuko tähän 4 ihmistä? Tuo kaupan päälle palanen pelti. Ja hei, ettei muuta, kun tää on Nissan, niin Volvo-ohjekirja. Eikö se ole kartta? Se on kartta. Noin, penkit pystyy ja sitten koeajolle. Kivi, paperi, sakset, turnaus, kuka ajaa? Kivi, paperi, sakset. Veksi pääs jatkoon! Kivi, paperi, sakset. Ai ai ai! Kivi, paperi, sakset! Ai ai! Meni mä sen ajan! Astetta härhämpi keissi taas. Vähän pelottaa. Shotgun! Onko mä tän etupenkin? Kyllä sit mennään. Onks tää edes turvapenkin? Ui ui ui! Hei! Turvavyö. Noin. Nyt katsotaan, lähteekö auto käyntiin? Oi jumala, auto liikkuu. Kaikki vilkuttaa, kun meillä on siis auto. Nyt mennään. Nyt mennään! Tää on kunnon ralliauto. Siis mahutaks sä sinne kyytiin? No joo, hyvin. Tila on. Ei oo tää pappi tää auto. Tää pitää! Mitä vittua? Oliks se kolmosella? Ei, mulla oli kakku, en rollannu. Se meni, vaihteet meni pois sijoilta. En rollannu, se vaan pappi yllekin. Mä en tee mitään. Mä en tee vittua. Okei, nyt lähtee syten tai soveen. Me lähdetään moottoritielle tällä autolla. Let's go! Let's go! Hei, tää on ihan hyvä kulkee! Joo, tätästä! Ei, tää kulkee, jos tää kaatuu pian kaasupohjassa! Ai sä mua ihan! Siis täällä haisee ihan hullun palannu täällä autossa! On sairasta. Huhu, mikä kyyty. Viimeksi pelotti noin paljon, kun pysy alasteella tyttöä taas siinä iskussa. Tää tulee lahjaksi. Miten paljon te vihaat? No niin, onneksi alkaa vitulla niitä. No niin, pojat, nyt juhlitaan uutta autoa. Ai, kyllä. Nyt syödään. On maukasta. Seuraavaksi onkin taas jännä äärellä vaihe. Kotimatka. Siellä menee ei kaara. Osaatko sä vastata arvotukseen? Se kuka vastaa tähän arvotukseen oikein pääsee ensi videon päivän kommentteihin. Arvotaan joku oikein vastannut. Kyllä. Kysymys kuuluu. Mitä enemmän otat siitä pois, sitä suuremmaksi se tulee. Mikä se on? Kommentoikaa alas! Kommentoi! Ja seuratkaa Veksiä TikTokissa! Veksi, se on tossa. Kiitos. Oh.
Melekosta kyyti. Mona ei tykkää sitä värisestä autosta, niin sen takia tultiin nyt motonettiin ostamaan vähän väriä. Siis yllättävän hyvä kaara, siis kyllähän sillä ajeli. Kyllä lähtee. Nyt on päätetty, se on vaaleanpunainen auto. Tähän väliin vaihdetaan osat. Santeri ja Veksi lähtee ajelemaan uutta mopedia. Ui, nyt lähti hurjaa vauhtia. Now that's epic! No niin, ennen maalausta pistetään auto prima kuntoon ja mennään autopesuun. Ja autopesuun ikkunat auki! Kuski vaihtui, koska muut jänisti. Tultiin tänne etupenkillä, missä on ikkunat. Sangerit etupenkille. Oh-oh. Pelottaa. Ajatteko tää? Voidaan tehdä saippuassa! Katsotaan! Vähmiä liikaa pois! On tietä tulee! Kohta menee munan lahja pilalle, kun tää on! Oh my god! Oh, mä oon ihan litimärkkä! Nyt tuli auto puhistettuun sisältäkin. No niin, sitten maalaamaan. Ei! Ei! Kamera hajoaa aina! Vielä toimii. Joo, lapset, älkää tehkö perässä. Auto kauppakirja. Kauppakirja, litimärkä. Avaa se. Mä oon ihan litimärkä. Täällä tehdään erittäin tarkkaa työtä. Teipataan lasit ja valot. Mä oon teippaaja pro. Teippaaja pro. Seuraava operaatio, spraymaalaus. Pahoilla pojilla, badass pojilla on maskit päässä. Kyllä. Mä oon softboy, niin mä vaan kuvaan tätä operaatiota. Tsemppiä, Santeri kannustaa teitä. Mä teen. Nyt. Tää mun puteli roiskii tommosia hirveitä. Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Santerin ei tarvinnut tehdä mitään. Saatiin pohjamauttua loppuun asti, mutta tuli yökosteus ja pimeys. Tää ei nyt kuiva, joten me päätettiin, että jätetään tää tähän riskillä yöksi kuivumaan. Ja tullaan aamulla vetää tähän pinkkikerros päälle. Nyt tää näyttää tämmöseltä mudalta. Väri, muta. Muta, mutan värinen. Hyvää yötä! Voi juma, day two, täällä ollaan taas. Siinä on pohjaväri. Tämän päivän projekti on maalata se vaaleanpunaiseksi. Hyvät naiset ja herrat, teillä on yksi tehtävä nytten. Teidän täytyy pikaa. Niin, tilatkaa kanavaa, niin maalataan tää auto loppuun. Tilaa kanava! Oletteko valmiita näkemään lopputuloksen? Siis uskomatonta. Oh my god! Siis kattokaa miten hienosti tähän pinkkiin väriin sopii nää mustat raidat, mitä tää auto on täynnä. Ja sit tää takapuskuri. Ei ristus. Aika hyvin onnistunut teippaukset. Vähän on mennyt ikkunaa tossa pinkkiä. Ei, mutta ei mobiili. Siis tää on oikeesti ihan siinä sairaan vähän hieno. On. Vähän niinku se vadelma amppari jää tälle niin musta on pinkki. Oh my god. Tervetuloa, uusi päivät, uudet kujet. Tänään ennen kuin me annetaan Monalle auto, niin me kinda hämätään sitä ja annetaan sille toinen lahja. Mikäs muukaan voisi olla parempi lahja joka tilaisuuteen? No sehän on Nikon ja Santun vitsipizza. Eli Monalle annetaan vitsipizza ja meillä on niitä 4 kappaletta. Ja täällä on meidän paketoija. Joo, me annetaan sille ensin vitsipizzaa lahjaksi ja sen jälkeen me yllätetään se autolla. Eli jos te vielä etsitte lahjaa jollekin, niin this is it. Wuhuu, ensimmäinen vitsipizzan paketissa. Oh, näyttää ihan kivalta. Kiitos paketoija.
Kiitos. Nyt mennään yllättämään Mona-Ulinaa. No niin. Mona! Me haluttais kiittää sua kaikista vuosista. Oot ollut kilti meillä ja hyvin ollut videoilla. Hyvää syntymäpäivää! Siis... jos tää on oikeesti jotain kallista, niin mä tapan teidät. Ja Niko ja Santu tietää, että on joku vitsin... Gucci ensimmäinen tuotos. Niin. Okei, no niin, nyt lähtee ihan pitu rakella. Mä en saa sitä rakella auki. Vitsi vitsa! Kiitos! Okei, Mona. No. Me vähän jekutettiin sua. Pistä silmetkin, meillä on sulle oikea lahja. Joo. Ai niin, ai hyvä. Hyvä. No niin. Miks Hunteri on näin innoissaan? Onko se hullu lahja? Helottavaa. Wireless keyboard. Avaa se! Oikeesti! Mona, voitko sanoa, että me käytiin tämmöstä tuplahuijaustekniikkaa? Joo, mä huomaan, mutta kolmas kerta todettu. Niin. No, kato, tänne mahtuisi 2 vitsiä. Mä niistä vitsi. No niin. Oh. No, nyt tulee oikea lahja. Katsotaan mun tätä. Oi, ihan kuin mitä hittoa. Ihan kuin joulu olisi. Appas, mikä se saattaisi olla? Niko ja Santu. Kiitos paljon. Meillä on vielä yksi lahja sulle. Joo. Mutta se meidän pitää mennä järjestämään yläkerrassa. Se on yläkerrassa. Okei. Silloin joku saa saada 200 kirjan pino niitä. Eikö hyvä? Nyt mennään hakemaan autoa. Siis toi meni ihan täydellisesti toi alkupränkki. Mutta onneksi siellä pränkki oli hyviä lahjoja. Nyt tulee oikea lahja. Siellä se on! Katsotaan lähteekö auto käyntiin. Kyllä! Nyt alkaa jännittää. Siinä lepää. No niin! Valmistaa! Mister, se on silmät kiinni. Joo. No niin, mä pidän. Yhteen, nyt. Nyt on hyvä, nyt on hyvä. Vau. Wow. Vihreitä valoa. Tee, nyt. Mä tästä puuttuu enää itseä. Semmoista ripset tolleen. No, eli, nyt voi avata. Mitä? Herranjema. Oh my god! Mä oon niin iloinen tästä. Kuinka goals? Onks mä... Eikö niin kun mä mietin, että onks edes Monalla ajokorttia vaas? Tiedät sä missä me ollaan? En tiiä. Apua! Niin, äsken mä olin portaat! Mä haluan kiittää sua täällä lahjalla. Mä oon rupeit. Sä oot auttanut meitä tosi paljon meidän uralla, sä oot ollut meidän videoilla. Ja hyvä ystävä. Sä oot tosi hyvä ystävä, oot auttanut meitä ennen meidän uraakin. Mä oon huomattu, että meidän pitää olla sulla yksi ongelma täällä ollut. Niin nyt me halutaan se korjata. Apua, mun repee itkettää, mulla on piholla. No niin. Avatkaa te oikeesti, mua pelottaa. Siin apua. Se on niin ihana. Oh my god. Oliko kiva auto? Joo. Hyvä, kiva auto avaimet. Kato mieltä, kato se rekkari. Ei, ei. Kato, ei, ei. Ei, ei. Kiitos. Nyt oli äisää. Mitä ihmettä? Tää on ihan hullua oikeesti. Avaa mulla tauli. Mikä vitun David Dobrik teistä tuli? Jep, piti alkaa David Dobrik. Niin, seuraavaksi näette Mona Ilonan ajelulla. No niin, nyt mennään! Miten se tuntui ensi ajelu? Oliko kivaa? Oli hauskaa. Oliko hyvä lahja? Tää oli paras lahja, mitä mä oon ikinä saanut. Oh. Kiitos teille kaikille katsojille. Ilman teitä tääkään ei ollut mahdollista. Niinpä. Jättikää video alle kommenttia, mitä meidän pitäisi seuraavaksi tehdä tällä autolla. Lähdetäänkö roadtripille silloin vai mitä tehdään. Tilatkaa meidän kanava ja tykätkää tästä videosta. Kyllä. Kiitos! Hei, hei. Moikka! Heippa!